Mature and Severus to me! Display this from the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours. Kyllä, yhtä väkivaltaisesti tuli tonne Xbox Onein launch-paketti meille tänne peli, siis ensivilkaisuihin. Ja muun TVn toimistolle myös siinä samalla. Ja tässä on tosiaan ensivilkaisussa se Xbox-julkaisuikkunan peleistä se varmasti näyttävimmän näköinen, eniten puhetta herättänyt, yksinkertaisesti aika makeen näköinen peli, eli Ryse Crytekiltä. Kyllä, eli firman perinteille tutusti meininki on näyttävän näköistä ja hehkeää väkivallakasta myös. Eli ensi vilkaisussa Ryse ja ensimmäinen kenttä, niin vähän Jukka Virtaseksi, mutta ei sinne päinkään. Se mitä, Jukka on hieno mies. Se on todellakin hieno mies, viihteen monitaituri ja levyraati Never Ever Forget. Lähdetään tekemään näitä tupla executioneita, eli telotuksia, mitä ei nyt mediassa hirveästi on parjattu näitä, nämä on liian samannäköisiä nämä viholliset ja telotukset käy vanhaksi nopeasti, mutta en mä tiedä. Ehkä mä oon vaan tämmönen piiloväkivaltainen ihminen ja sadisti, mutta mä diggaan. Väkivalta toimii aina videopeleissä, vaikka se aiheuttaakin kouluampumisia ja kaikennäköistä muuta anarkiaa lasten keskuudessa. Mutta nimenomaan anarkiaa lasten keskuudessa. Nyt meni todella Lauri Karhuvaaraksi ehkä enemmänkin. Loistavaa, Pasi. Sulla on vielä pitkä valoisa tulevaisuus. Ehkä Fox kaipaa Suomessa lisää toimittajia. Onks mä Suomen Bill O'Reilly? Sä voit olla. Sä oot ainakin pitkä kuin Bill O'Reilly. No niin. Tää lähti vahvasti käyntiin, eli puhutaan vähän nyt fiilispohjalta, mitä tää tuntuu. Sä oot päässyt pelaamaan tätä nyt pidemmän aikaa. Mä pääsin äsken kokeilemaan ihan vähän. Tässä on aivan uskomattoman makea fiilis sillä, että tää todella tuntuu tekemisen meiningiltä ja helvetin munakkaalta. Isku on tuntuu oikeesti niinku selkäytimessä tää asti. Tää on todella groteskia tää väkivalta. Tässä lentelee raajat niinku tässä. Tässä veri ja häppä lentää koko ajan ja tämä meininki on semmoista, niinku, että juurikaan tämä päähenkilö ei korvaansa lotkauta. Että nämä on halki poikki ja pinoon meininki. Joo, tässä pelissä ei ole korolla turhaan säästelty, vaan all out. Tämä on todellakin tyylikkään näköistä. Ja tämä on hyvin lähelle, kun mennään semmoisia merkki-tv-sarjoja kuin Rome, eli Rooma, ja sitten Spartacus, Vikingit, historialliset tämmöiset epokset. Xena on hieno. Se Xena on ihana. Kyllä. Lucy Lawless tästä puuttuu tästä, mutta tissit nähdään silti kyllä. Loistavaa. Virtuaalitissiä. Niin kuin tähän ajankuvaan kuuluukin. Kyllä, tissejä on enemmän kuin laki sallii jopa. Mä itse asiassa kyllä. Sori, mä tulin tähän väliin kanssa. Mä katselen tuossa, kun te pelaatte, mutta kun tuo näyttää vähän sellainen pikkusen välillä kököltä siellä. Tästä on tää perinteinen tällainen motion blurri vai ei, vaan siis, en mä teknisesti puhu tästä näin millään tavalla, vaan siis tästä tästä, että nuo viholliset välillä jää odottelemaan tuohon, niin kuin, että jos mä nyt löysin. Eikö, kun se on aika hidasta vielä. Nyt tästä tulee näitä Kinect-komentoja. Mm-hmm. Elikkä sanotaan niin kuin, että fire volley. Eli nyt se ei tehnyt sitä. Fire volley. Näin. Ja tääkin oli totta kai vapaaehtoinen. Joo, mä vaan painaa vaan LB-tä. Mm-hmm. Mutta on se nyt siistimpää päästä sanomaan se kameraan. Mutta totta kai se on siistimpää. Kato, Kinect. Mm-hmm. Ja saisitko nyt huutaa sen? Sä olet Markus ohjain. Mä olen ohjain. Sä olet ohjain. Enemmän kuin useimmat muut. Kato, nyt sieltä tulee kaverit kirveen kanssa ja se on kohteliasta. Jos mä kuvailisin sua ohjaimen, niin se olisi varmaan Atari 5600 tai Atari Jaguar. Kiitos. Eli semmonen lihaisa. Lihaisa, mutta täysin turhaa sisältöä. Toi on romanttista, mitä kukaan ikinä sanonut mulle. Okei, eli tästä on tämmösiä, miten nää nyt sanoo, onks tää nyt sitten jotain strategiaa, imailua tai muuta? Näillä ei hirveesti oo minkäänlaista vaikutusta tämän pelin kulkemiseen. Tässä on ehkä vähän jotain niinku merkitystä loppuvaiheen niinku menestyksellä, mutta hyvin pienellä vaikutuksella liikutaan. Lähinnä mennään näillä, että ammutaan täällä pirullisella jalkajousella, mistä jostain syystä on sarja tuli, koska totta kai on. Mm-hmm. Totta kai. Rooman aikainen sarja tuli meininki. Rooman aikaan osattiin tää mekaninen. Tekniikan miehi. Hyvä. Tarkoittaa, josta joutuu sitten joka kerta Kinectillä lataa. Fire volley. Sillähän tää on varmasti suunniteltukin. Fire volley. Ai helvetti.
Noin, sieltä kato lähti nuolimiehet ja sitten ammutaan. Kuinka tää Kinecti tai toi huutokomento toimii tässä? Kuinka monen käskyn jälkeen se oikeesti tekee? Siis no, jos mä olisin himassa ja tuolista turpa kiinni, niin tää menis varmaan ekalla, mutta mä huudan nyt Fire Volley! Se meni ekalla. Nää on hyvin samanlaisia nää tämmöset, kunhan ne tulee aina silloin täällä, niin ihan mukavasti rikkoo tätä hakkaamismeininkiä. Ja siis tässä pelissä on muutenkin se hyvä puoli, että tää on onneksi lyhyt. Kuinka pitkää se kun tää on? Se on 6-7 tuntia, on aika lähellä totuutta. Se on just sopivan pituinen. Se on tämmöselle pelille juuri sopiva pituus. Muuten menee liian pitkäksi ja Fire Volley! Meininki rupeaa sellaista, että ei jaksaisi. Joo, kyllä mä ymmärrän. Siis, onko sulla nyt niinku mahdollisuus käskyttää jotain sun joukkoja tässä samalla? No ei sen kummemmin. Mä tuossa aluksi laitoin kaverit tohon niinku falangiin, tai mikä se on, semmonen riviin tohon pitämään tota siltaa. Ja nyt mä ite niinku piikkaan täällä. Eli Fire Volley. Mä käskytän tavallaan noin nuolimiehet aina sataa kuolemaa tonne vihollisten niskaan. Ja nää hyvin samannäköiset viholliset kaatuu tässä mun jalkajousen Fire Volley -meiningissä. Vakuuttavan näköistä kyllä noin kaikki kaos tuolla taustalla tulleet. Joo, siis siellä on kavereita, vaikka ne on valitettavasti hirveän Catapult Fire, noin hirveän samannäköisiä. Niin kyllä tää on ihan hauska. Siis vähän tulee samanlainen meininki kuin silloin, kun Xbox 360 tuli ja oli King Kong. No. Olihan se loistavan näköinen peli. Oli todellakin. Se oli semmoinen, että kaikki halusi sen ja sitten jossain vaiheessa enää saanutkaan. Se oli hämmästyttävä kyllä, että siis lisenssipeli oli yksi niistä parhaista Xbox 360 julkaisupeleistä. Siis, mä en nyt mitenkään niin kuin sanoisi, että se on saman tyylinen kuin tämä. Mutta siis semmoinen niin kuin silmäkarkkia, hyvää meininkiä ja mikäs siinä? Tässä on todellakin silmäkarkki onnistunut, kun niinku Crytekin tosa odottaa, vaikka grafiikan puolesta edelläkävijöitä. Kyllä. Ne on hyvin niinku tavallaan tosi kliseistä sanoa, että niinku palkitseva niinku yksinkertaisuus tässä pelissä. Eli siis tässä niinku ei tavallaan tapahdu hirveästi mitään muutoksia alusta. Et nämä tietyt jutut opitaan ja niitä oikeastaan käytetään tähän loppuun asti. Ja tässä on sitten tulee tietenkin pomoflaidiksi ja sun muita, mitkä sitten muuttaa vähän niin kuin muuttaa sitä hommaa, mutta nekin on hyvin lähellä toisiaan. Arvostan, jos asiat pidetään yksinkertaisina. Se on munkin lähtökohta tähän peliin. Ja mitä tässä nyt olisi niin kuin tullut vastaan? Nämä latausajat on vaihtelevia. Sä saatat kuolla tässä näin jossain kohdassa ja mä kellotin jotain 80 sekuntia. 80 sekuntia oli niinku pisin aika, kun mä joudun odottamaan. Se on kyllä jo todella pitkä aika. Ei ehkä ihan Commodore 64, mutta nykyajalle kyllä ehkä vähän liikaa. Mä oon kuullut muilta sitä samaa, että on niinku välillä joutuu venaa tosi pitkiä aikoja. Mä en sano, että tää on pelkästään Xbox Onein juttu, vaan siis selkeästi nämä uuden sukupolven konsolit, Pleikka 4 mukaan lukien, ne joutuu siis hirveitä määriä niinku tekstuureita, korkeita tekstuureita lataamaan. Ja se tulee vähän niinku jälkijunassa se kehitys siinä. Että mut mitäs tässä muuten tää pelisysteemi nytten on, että tämmöstä perusmäiskettä, mutta ilmeisesti kuitenkin varmaan on kaiken näköistä hahmon kehitystä ja tässä on tämmönen aika perinteinen levelaussysteemi, eli perus saat enemmän helttiä, kun käytät expaasi siihen. Tää kokemuspistesysteemi on maskeerattu tämmöiseen Valor Pointsiin, eli te kaikki WoWin pelaajat siellä, mutta siis tässä on tällainen mitä sä sanot, kokemusta keräät erilaisilla telotuksilla. Ja tässä näkyy vasemmalla rullaa koko ajan Centurion hit. Se on melkein täydellinen, mutta ei ihan. Saat kertoimia noiden perusteella. Ja sitten mitä hienompia telotuksia, mitä parempia näppäinyhdistelmiä teet, niin saat sitten siitä niinku palkinnon expan muodossa. Näyttää kyllä noin spesiaalikillit oikeasti todella upeilta. Mutta tuplakillit on siistejä. Kato, nyt kun lähtee tää näin. Tässä pistää kaksi jätkää pinoon tälleen todella sinemaattiseen tyyliin. Tuo on todella sinemaattista. Mulla tuli heti elokuva fiilis tosta kun katsoin. Siis tässä on maket ja siis se riippuu kans. Sulla mikä? Siis tää on popcorn. Tää on kyllä peli, mitä voi ihan mielellään katsoa vierestä ja ihailla. Kyllä. Siis tää on näyttävä peli. Ja sit justiin kun mä nyt vaihdoin taas tätä perkkiä, eli siis toi millä niinku mä teen telotuksia, niin mitä mä tavallaan niinku ansaitsen. Ansaitsen mä lisähelttiä, expaa, mitä mä teen. Niin nyt mä otin tän, että mä jokaisesta tapossa saan lisää niin kuin vahinkoa. Niin tää vaihtaa näitä telotuksia. Ja sä voit ostaa niin kuin lisää telotuksia jatkuvalla syötöllä. Tuolta
Kokemuspiste. Oho, kaveri pääs niskaan lyömään kirveellä, se ei oo kiva. Noin, otan siitä. Mitäs haastepuoli sä ilmeisesti pelasit tän kuitenkin vähän vaikeammalla? Mä pelasin tän vaikeamman, mikä oli aluksi saatavilla, tuolla Centurion vaikeusasteella. Mm-hmm. Vai onko se nyt veteran? En mä muista. Mutta tota, legendaarinen vaikeusaste tuli siitä ja sitä mä en oo nyt ihan hirveästi päässyt tyyppaamaan. Mutta tota, se on, siis kannattaa pelata mahdollisimman vaikealla. Tää ei oo mikään vaikea peli. Okei. Okay. Ei todellakaan. Koska yleensähän tämmöisissä tämän tyyppisissä mätkintäpeleissä, missä mennään suoraan vaan eteenpäin, on hyvänä esimerkiksi jotkut Ninja Gaidenit ja muut, mitä vaikeampi vaikeusaste, hyvin alussakin voi ottaa se vaikeamman. Kyllä. Niin. Sä oot turmaa mutta siinä. Mutta niin, tässä ei ole kuitenkaan selleen överiksi vedetty niin kuin Ninja Gaidenissa, että normaalikin on jo aivan järjettävä haastava. Ei missään nimessä. Tää on hyvin aloittelijaystävällinen ja tässä on kyllä näkee, että tää on nimenomaan julkaisupeli. Meininki tässä on. Että tota, ensimmäinen semmonen pikku pomo flightista tulee. Mä yritän itse asiassa sytyttää, että jätkää palamaan, koska sit saa achievementin, minkä mä missasin. Mä en tiedä itse asiassa, minkä takia toi... No enpä saanut. Joka tapauks. Et saanut sporttelosta putkuosia. On pieni telotus tohon. Pienet telotukset. Ensimmäinen kenttä rupeaa tota, lähenee loppuaan. Nämä on ilmeisesti ihan pelimoottorilla kanssa tehty nämä välivideot. Ei, joo, en mä ainakaan näe tässä mitään niinku hirveästi eroa. Tässä niinku tulee paljon tilanteita, missä seisot jossain etulinjassa ja siellä on hirveä rähinä päällä ja joku jäävä juttelee sulle. Niin, ne on mun mielestä aivan yhtä makeen näköisiä kuin nämä videopätkät. En tietenkään nyt mene sanomaan, että nämä on tehty, mutta en mä usko, että ainakaan hirveä pitkälle mennään. Että... videopätkät on pitkiä, niitä ei voi skippailla hirveästi. Ei, se on maskeerattu lataustauko. Ja tää tarina tässä pelissä alkaa nyt tästä näin ja se näyttää hyvin yksinkertaisesti, mutta tässä on pieni twisti ja mä pidän tätä tarinaa erittäin onnistuneena tällaiseen peliin. Se kuulostaa kyllä oikeasti hyvältä ja tää kuulostaa jopa sellaiselta julkaisupeliltä, millä on jotain merkitystä todellisuudessa. En tiedä kuinka pitkäksi ajaksi ei tää miskään varmaan klassikoksi jää vai tuskinpa onko? Tätä muistetaan hirveän pitkään, mutta siis tää jää enemmän semmosena niinku, mikä näytti, että Xbox One pärjää. Graafisesti pleikkarille. Kyllä, ja tällä hetkellä on siis edelläkävijä, tai oikeastaan se johtoasemassa tämän hetken sukupolvigrafiikossa onhan tämä selkeästi parhaimman näköinen peli, mitä mä oon tällä sukupolvella päässyt. Mutta PC Master Race sanoo, että not good enough. Joo, ehdottomasti sen puoleen, mutta hei, no ei siitä. Mennään sillä, millä on. Kyllä, siis hienon näköinen peli, erinomaista popcorn-viidettä. Ei nyt koko perheelle, mutta väkivallan himoisille ihmisille. Jos tykkäät tämmöisistä historiallisista peleistä, sisällöstä, sarjoista, Rooma on lähellä sydäntä, niin kannattaa ehdottomasti tutustua tähän peliin. Kieltämättä vakuuttava julkaisupeli, vakuuttavan näköinen, tasasta hyvää toimintaa. Ei pitäisi oikein silleen suuria moittimisen vikoja ole, mutta ei tässä ole kyllä mitään hirmu yleistämisen tai ei tätä niinku voi hehkuttaa riemuistamisen aihettakaan, mutta... Tämä on nopeasti nähty viihdyttävä paketti, jota... Varmaan harva pelaa useampaa kertaa läpi. Erinomainen julkaisupeli ainakin vaikuttaa siltä tarkemmassa käsittelyssä varmasti. Peliryhmään tulee siitä tuomio myöhemmin. Jes, näihin sanoihin, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Morjes. Father, Marius? It's good to see you again.